Tämä passasiirare hätään arjen Rysvisvän Petri Lehtinen. Oikein mukavaa iltaa, hyvät matkustajat, täällä risteily isäntänne Petri Lehtinen. Nu klockan 16.45 börjar kvällens karaoke och karaoke dans. Ni är alla välkomna till nattklubben, alltså till Fanklubb och The Cube. Alltså nu klockan 16.45 börjar kvällens första karaoke och karaoke dans. Ni är alla välkomna till Fanklubb på deck nummer 20. Nyt kello 16.45 paikallista. Ruotsin aika alkaa tämän illan ensimmäinen karaoke ja karaoke tanssi. Tervetuloa kaikille olemaan karaokea ja tanssimaan sekä viihtymään yökerhoon Fanklubiin kannella 7.